Reksa, tehdäänpä pieni testi tässä vaiheessa kuulijakunnalle. Hyvät kuulijat, tässä puhuu Osmo. Olen tullut tieni päähän ja aion päättää päiväni tänään täällä studiossa. Jos haluatte estää sen mahdollisesti, niin soittakaa Yön silmässä -ohjelmaan tuttuun päivystysnumeroon 1 4 8 8 8 8 8 8. Kiitos. Mie tää alppiruusu vielä kastele, niin. Et nyt kastele mitään. No pitäis nyt kastella vielä kuivat lehetkin raukata nyppimätä. Me tehdään rynnäkkö. No eikö se nyt voi uottaa sen verran mokoma rynnäkkö? Viime viikollakin on rynnäkkö. Alkaa kyllästyttää koko rynnäköiminen. Voisi olla välillä vaikka soluttautumista tai vaanimista tai kunnon ampuman välikohtauskin olisi hyvä tai taka-ajon. Arvaapa mikä meikä mannea eniten kiinnostaa. No mikä? Se on tuo huijaus. Taikka sitten petoksi. No tule nyt saatana, joo. Tullaan. Keritte. Pane nyt jumalauta se suihkepullo pois, vai silläkö sä meinaat rynnäköidä? No eihän se suihkepullolla käy, se pitää jakimatikki olla vähintään esille. Ja minä oon jumissa, minä en pääse. Helvetti, sun kanssa teppo taas saa. Minä oon. No niin, sieltä sitä taas kahviaikaan tullaan ja ruoka-aikaan ei miestä näy missään. Pullaa ja maitoa nyt pitäisi saada tietysti heti. Ja lihasoppa ei kelpaa, porkkana pitäisi erotella ja lihat leikata läskeistä ennen kuin kelpaa. Mikä on miehellä hätänä taas tässä vaiheessa? Missä on vetruri, saatana? Voi hyvänen aika, ootko sinä taas tavarat hukannut, etkö sinä sen vertaa tiedä missä vesuri on? Ja mikä sinä vesurissa muuten nyt niin kauheasti kiinnostaa? Ankeria kauko vittuilemaan, vedän siltä kurku poikki. Voi hyvänen aika sinun kanssa. Vittua hoetaan, niin kuin mitään muuta sanaa maailmassa ei olisiko se vittu. Nyt kyllä vesuri kelpaa ja viime kesänä ei kelvannut, kun isä joutui yksin lähtemään harvennushommiin sinun takiasi ja se niin pahotti siitä mielensä. Kuuletko sinä, kun minä puhun sinulle? Sulla on kumma tapa niin kuin jättää korvat taskuun. Missä se on se vitun vehje, saatana? No siellähän se on porstuan naulassa, missä vesuria pidetään, jos varsin hyvin sen itsekin tiedät, jos pitäisit pikkusen tuota päätäs vaivata. Semmonen körrikö, oikein hujoppi olet sinä. Vittu missä? Hyvänen aika sinun kanssa. Ota pöliä asialle ja mene itse perässä. Nyt silmänappaat käteen ja sillä tiirailet. Se on siinä heti ensimmäisenä vasemmalla naulassa, kun menet siitä ja löydät sen sieltä. Ja samaan naulaan se takaisin sitten. Eläkä lyö sitä siihen naulaan. Se joutuu ihan se terä koloille siitä ja isä pahoittaa taas mielensä. Se niin hyvän kuntoon sai sen viime kesänä hiottua työtehoseuran pajalla. Voi että sun kanssa suru pukkuun aina pitäisi pukkeutua, kun sinut näkee. Voi hyvänen aika, etten paremmin sanoo. La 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 la
Ja tässä taustalla meillä on Suomen klassisen musiikin loistava, jykevä symboli. Hei, hei, palastalo. Poikki, poikki. Jaha. Miksi sä taputat samalla, kun sä puhut? No kun Esko on sitä mieltä, että pitää pystyä toi liikennevalojen ääni peittämään samalla, niin toi rytmi vähän vaihtuu, mutta kyllä mä saan siitä kiinni. Hei, siis emme voida käyttää tuommoista. Näyttää ihan naurettavalta kuvassa, jos sä taputtelet siinä. Esko! Häh? Ei tuommoista voi tehdä siis kuvassa taputtaa. No vittu! Vittu, pitääkö tuo piipitys ottaa mukaan tämmöistä? No mut kyllä se mun mielestä tavallaan sopii, onhan oopperassakin joku rytmi aina. No, mutta nää on ihan normaalia kaupungin ääniä, onhan täällä autot ja kaikki muutkin ääniä. No vittu tuo piipitys, mä en saa leikattua tätä millään, jos tuo piipitys piippaa tuolla. Mitä sä kuuntelet? Vittu, siitä ei tuu yhtään mitään. No mut mitä jos otetaan uudestaan, niin mä koitan sit, mä otan vaikka mä vähän yskin tässä. Kun... Hyvä. Jos mä yskin sen päälle sillä, että... Siis samalla kun sä puhut. Suomalaisen... Hyvä. Eihän tuollaista voi käyttää, eihän vittu, voi yskiä kuvassa. Ei mä pystytä kärnää ikinä hyväksi tämmöstä matskua. No vittu, tää menee ihan vituralleen taas tähän. Mua rupes vituttaa, nyt mua vituttaa Esko, oikein tosissaan. Esko, älä nyt kato, kun tota... No, älä sä sönkkä, vittu. Kuvataanko tää kohtaus vai ei? Mulla menee kohta, siis sä oot taas suojavia väärällä puolella, et sä voi kärnää kuvassa vittu, sinne. Mä menen tohon operaan, vittu, äänittää Pavarottia niinku sua, saatana sua. Vittu, mä alatko niin vituttaa, saatana. Siellä on kyllä Jorma Talvela, niin vittu, se tulee kajauttaa mitä vaan. Se ei ole Jorma Talvela, se oli toi passo, toi. Ryhänen. Esko! No. Terve. Terve. Ole hyvä, istu. Joo, mä oon tässä funtsinut, että tää terapiahomma alkais mun osalta olla tässä. Siis tää on sun kolmas kerta vasta. Joo, mutta mä oon voinut silti paljon paremmin. Mä jaksan taas pelata kössiä ja selkäkään ei ole aika niin kipeä, että... Mä itse asiassa sitä mieltä, että kaikki nämä mun ongelmat johtuukin siitä, että mä oon laiminlyönyt mun fysiikkaani. Toihan kuulostaa erittäin pirtsikalta, Sauli rakas. Terve! Nyt kun narunpää on löytynyt, niin temposet sellaisen oranssin puvun päälle ja lähdet polkemaan vapon soitatonne kuin Juha Mieto konsanaa. Näin toimit. Onko sä hymypoika patsasta saanut koskaan? Itse asiassa olen kyllä 8. luokalla. No hyvä. Perkele. Siitähän me sorvataan sulle kopiot, kato sinne hyllystöön ja vedetään koko hyllyt täyteen hymypoika patsaita sulle. Ja sä hymyilet niille samalla vienosti, että hei, olen Sauli, hei, tähän tyyliin, kato. Sitten menet ja maalaat pussin perseeseen sellaisen oman kuvan. Ja siihen puhekuplan näin, että olkaa onnellisia, toivoo äiti mamma, eli Sauli. Nyt ei sit olo tunnu enää yhtään pirtskalta. Nyt sä oot asian ytimessä. Kato, sulla on pihatyöt täysin tekemättä tässä vaiheessa elämässä. Pihatyöt? Helenan nännipihat on täysin tärviöllä, täysin kesänolla tässä vaiheessa vuotta, niin kuin sanotaan. Hyi häpeä, nyt menet kipinkapin kotia ja alat hoitelee niitä nännipihoja. Pyörittelet sormen päällä näin ja nypit ja näpit kaikki rikkaruohot pois niistä ja sitten näpitellä niitä ja pussailla ja vaalia ja silitellä ja paijata ja puunata ja huu laulat niille vaikka uhuhuhu tähän tyyli jotain. Ja sitten vedät hallaharson päälle yöksi, kato näin, että ei pääse kylmeneen. Ja aamulla dadadaa, nännit seisoo kuin harma ja majakka. Sitten ei muuta kuin säädät asemat kohdalle, kato nainen on kuin ularadio. Kerran kun se säätää kohdalle, niin se soi puoli vuotta stereona, aivan uskomaton soundi. Mitä sä Helenaa tähän sotket? Siis jos joku asia on mulla kunnossa, niin se on mun ja Helenan välinen suhde. Älä rupee häsläämään, Sauli. Älä rupee häsläämään tässä vaiheessa, kato. Kaveri hoitelee suhdetta, vaikka Helenaa pitäisi hoidella. Hyi, eikö sä ymmärrä, että kun sä kujertelet sille ja tarjoilet kynttiläillallisia ja sepität, että katso rakas tähtiä, vaikka nuijan pitäisi laulaa niin, että nahka lähtee. Eli tästä banaani kouraa ja hoidat homman loppuun. Emme nyt tällä rupee mitään touhuamaan. Oi Sauli, Sauli, surun lapsi, eikö sä tuo vertaa symboliikkaa ymmärrä tässä vaiheessa elämässä? Vietkö tuon Helenalle sen pötikän? Tarjoilet hyvin kauniisti sen kuin saahittarelle ja katot, mitä se kettu touhuaa sillä. Jos se kipittää keittiön salaman nopeasti, lyö sen vilsisteissar ikäisellä terävällä poikki ja lyö sen tehosekottimen saman tien, pursottaa mehut ja huitasee kitansa. Silloin meillä on mitä tehtävissä? Peli on pelattu, niin kuin sanotaan. No niin. Se on menoksenut Antti Lennox. Mutta tällä banaanilla, kun mun rakkauselämäni niin nyt sitten ratkee vai ihan? Siis käytännössähän banaani ei voi olla mikään rakkauselämän ratkaisu.
Eli jos tehdään nyt niin, että laitetaan se banaani takaisin sinne povitaskuun. Tänne. Joo. Ja jatketaan tästä sitten ensi viikolla. Niin kai sitten.